Seuraavaksi on Hall Cosplay-kilpailun vuoro. Kisaajat on valittu tänään Metsähallista cosplay-kuuttajien toimesta. Kisaajat ovat tässä välissä käyneet ennakkotuomaroitavana, ja asuja ovat tuomaroiteet Niancelot, Mausival ja Grid Cosplay. Nyt on meidän aika nähdä nämä Metsähallista löytyneet kisaajat. Kisaaja numero 22. Kisaaja Awilin Cosplay. Hahmo Onikiri Lähde on Mjojoi. On Mjojoi? Anteeksi. Tuu vaan tänne rohkeammasti eteenpäin, että kaikki pääsee näkemään sun asun. Hahmovalinnassa oli suuresti mukana halu päästä tekemään asun yksityiskohtia, joiden ääressä on vietetty monen monta tuntia. Yksityiskohdat olivat käsin painettu, maalattu ja liukuvärjäystä pääsi kokeilemaan ensimmäistä kertaa. Kiitos paljon. Kisaaja numero 23. Kisaaja Fu hahmolla Link Lähde Link's Awakening 2019. Hepulipäissään aloitettu puku, jonka ei pitänyt osua helteisiin. Aina ei uskoisi, kuinka paljon aivotyötä yhden hippalakin tekeminen vaatii. Kiitos, Fu. Kisaaja numero 24. Kisaaja Hukkini, hahmo Sinoshia, Lähde, Witch Hat Atelier. Puvussa on käytetty mahdollisimman monta luonnollista materiaalia ja perinteisiä käsityötekniikoita. Puvun tekemiseen meni vähän yli 3 kuukautta, ja myös puvun kengät on käsin tehty itse. Kiitos, Hukkini. Kisaaja numero 25. Kisaaja Vani Does Stuff, hahmo Belle, Lähde, Belle, Ryu To Sobakasu no Hime. Asu koostuu monesta osassa, joissa on käytetty itselleni uusia tekniikoita ja materiaaleja. Aikaa vievintä oli loputon hameen teräslehtisuo. Kaikista hauskinta oli liittää yläosaan kukkia vapaalla luovuudella. Toivottavasti rakkaus hahmoa kohtaan näkyy asusta. Kiitos, Vanidasta. Kisaaja numero 26. Kisaaja Questoni. Hahmo Tainari. Lähde Genshin Impact. Tuhansia hermoromahduksia, uusia työkaluja ja materiaaleja, muun muassa resin ja airbrush. Pukuun on käytetty suunnilleen aviomiehen pituuden verran tarranauhaa. Muutamia osia tehtiin uutiksi pariin kertaan. Valmistui silti viime tingassa. Kiitos, Questoni. Kisaaja numero 27. Kisaaja Essi. Hahmo Marilyn Monroe. Lähde Diamonds are a girl's best friend. Asussa on 3 kerrosta, joista keskimmäinen on luutettu. Rusetti painaa 2 kiloa, sitä pitelee koko paketillinen housuhakasia. Asu oli selkeä valinta, sillä kisaaja rakastaa pinkkiä ja Marilynin kaikista ikonisin naishahmo. Kiitos, Essi. Kisaaja numero 28. Kisaaja The Urho. Hahmo High Elven Warrior. Lähde The Lord of the Rings, The Fellowship of the Ring. Yeah!
Ette osaa arvaattakaan, kuinka monta pizzalaatikkoa käytin luonnosteluvaiheessa. Kiitokset Dr. Eckerille. Hahmon valitsin vuosia sitten yhden miekan sivalluksen johdosta. Nyt unelma on täyttynyt. Kiitos te, Urho. Kisaaja numero 29. Kisaaja Umio, hahmo Daphne. Lähde Scooby-Doo. Puku on tehty useampi vuosi sitten ajatuksella käyttää vanhoja kankaita pois. Tavoitteena oli tehdä puku, jota on mukava pitää päällä ja jossa on helppo liikkua konissa. Kiitos Umio. Kisaaja numero 30. Kisaaja Eredsies, hahmo Ash. Lähde Overwatch, Little Red Skin. Hahmo on Overwatch-meinini ja Skinikin pelistä lemppari, joten valinta oli helppo. Asua työstetty koko kevät, hikisesti aina yöunista leikaten. Kiitos Eredsies. Kisaaja numero 31. Kisaaja Kangaskasa. Hahmo Asiripa. Lähde Golden Kamiu. Kaikki kirjailu on tehty käsin ja kirjonnassa on huomioitu ainojen aitoja kirjointotekniikoita. Kiitos Kangaskasa. Ja älä lähde kauas, meillä on ryhmäkuvan aika. Eli kaikki Hall Cosplay-kisaajat voitte tulla lavalle yhteiseen kuvaan. Tähän eteen vaan. Hyödynnetään tätä ensimmäistä viivaa tässä. Kiitos napsutuksesta, oli pakko vähän juoda, kun tää helle on ihan kuolettava. Ja kiitos Hall Cosplay-kisaajat, voitte poistua lavalta.